oli näyttäytynyt heti alusta asti, että kaikkea mitä tehtiin, niin kuvattiin. Että muistan, kun on tehty sellaisia pätkiä, että ollaan niin kuin sängyllä pomppimista on kuvattu. Tai jotakin, siis ihan tämmöisiä lasten leikkejä, että niitä niin kuin Ilu sitten kuvaili. Se on sinusta ainakin harvinaista, että siellä oksena pöntös, että se on ihan, antaa väärää. Se on kyllä totta. Niin. Mutta se antaa myös hyvää videomateriaalia. Niin, no tavallaan niin, rävähtyvittäsit niin siihen. Kyllä. Niin. Leena. Niin, että Iluhan, sulhan kuuluu ne juhlat. Tosi tärkeä sun elämä, mutta kun siinä on muutakin sitten. Suurin osa on muuta sun elämässä, kun siihen kuuluu ne koirat ja urheilu ja tälleen, että ne olisi nyt tulla ehkä paremmin siellä esille. Kun normaali suomalainen, joka ei tunne sinua, se katsoo ton ja se näkee, ajattelee, että tää vaan koko ajan ryyppää rellestää. Ja siitä saa sellaisen. Ja Huken on varmaan, sehän oli tosi hyvä, kun pikkujätkät on tollasia, mutta se ei ehkä tykännyt niitä runkuosuuksia, mitä siinä oli, ne kolme peräkkäin. Ne oli ehkä sille paha. Ja sitten, mikäs tää oli tää tästä, mikä on Linnasuu? Sen oli hyvä se. Tosi hyvä sen juttu ja sitten tää taiteilija juttu, kun siinä oli hieno se, kun sä olit vetänyt lopuksi sen, saaks tummaks niinku sen. Ja sit kun siitä näkyy jo sen siitä ihmisestäkin, että se on niinku mennyt johonkin toiseen suuntaan ja sellaiseen, sen ulkonäkö, niin se oli hyvä. Että tämähän oli tosi hyvin niinku tehty, mutta sinusta saa kaikkein niinku huonoimman kuvan ehkä mikään. No, no ei se minun häiritse. Niin, koska se et ihan ehkä ole tollain. Niin, tää voi olla ihan väärän kuvan. No. Niin. No, mutta kunhan se herättää niin mielenkiintoa, koska jos antaa liian niin tylsän kuvan, niin se ei taas katso, jos se herätä mielenkiintoa. Nyt yritetään herättää sen tuottajan mielenkiintoa näihin persooniin, niin henkilöihin. Että onko nämä henkilöt tarpeeksi mielenkiintoiset, että niistä käydään kuvaamaan lisää materiaalia. Niin. Että katsoja myös kiinnostuisi näistä henkilöistä. Mm. Niin. Oletteko työ 4 ollut ne parhaimmat kaverit pieneen siellä Kallantiellä vai just työ 4 vai? No ehkä keskeisimmässä roolissa niin näitä henkilöitä. Et ihan pelkästään sitä video, mitä videolla on kuvattu, niin sitä on varmaan tuhansia ja tuhansia tunteja. Siellä on kaikki niin kuin, siellä on esimerkiksi meikäläisen ensihumalat on kuvattu, siellä on kaikki koulujen päättymisjuhlat ja bileet ja kaikki hölmöilyt ja harrastukset. Siellä on harrastuksista on paljon, siellä on niin kuin kaikki tavallaan siitä 10 vuodesta ylöspäin, kaikki sellaiset tärkeät jutut, mitä on tullut tehty, ne on jollain tavalla niin kuin jäänyt sinne talteen. Äänessä oli pikkasen parannettava varaa. Pitäisi EQ:lla vetää niitä joitain kohtia. Niin, vähän siinä yössäkin oli niin matala se ääni, että se rupesi särisemään. Niin sitten pitäisi laittaa vähän matalemmalle, mutta ei siinä oikein muuta ollut sellaista. No, koska niitä ei varmaan muuta. No, on vaikea rekrytoida. Se voi olla vähän joo. Tietysti on nukkuu. Mitä? Yksi nukkuu vissiin. Ei, jotain ketään, se on omat kotona. Tietysti on niin kuin oikein hinaa, ettei pelkästään lisää. No niin, koska niin. Tota, voisi olla jollain tavalla niin kuin enemmän tästä päivästä laajempaa. Niin kuin tätä päivää. Esim. Tota, Huken kisoista. Siinä olisi aika jees, että se kuvat on. Ja vähän niin kuin jokaisen tuommoista arkea ja enemmän haastattelua vielä niin kuin sitä, ettei pelkästään tässä kuvauksessa. Niin kuin. Ja se ääni nyt oli tämä. Niin jotain iikin. Tää päästään tähän silmiin. Paneekin sitten kakkonen. Siis nimenomaan se ainoa, mitä sain tuosta videosta, oli se, että siis Huke kohtaan niin se arvostus kasvoi ihan täysin. Nimenomaan kun tajus sen, että kuinka paljon se tekee niin kuin eteen, niin kuin lasten eteen nykyään tällä hetkellä. Verrattuna siihen, mitkä on se taustatiedot, kun ei edes koko kaveri ylipäätään tuntunut, kun on kuullut vaan näiltä armeijan kävijöiltä esimerkiksi niin informaatiota, että minkälainen kaveri on. Niin totta kai se on tietenkin tullut se, että se kaveri on mulkku. Ja mikä on ihan normaali, siis kun armeijan skapparit on kaikki aina mulkkuja kaikille. Niin siihen nähdään se informaatio, mitä tuolla saa sen, että niin se on nykyään niin sijaishuollettavia lapsia, niin se on sellainen niin aina mulle se sydäntä lähellä, että kun tekee jotain niin kuin, joko tani, tulevaisuuden lapsien eteen tai sitten vanhusten eteen tai mitä tahansa, kunhan parantaa niin kuin maailmaa edes omalla osallaan niin edes pikkusen. Mut se on niin kuin se päivästä niin tuosta videosta ei pysty sanomaan, että yhden henkilön arvostus kasvoi niin kuin ihan silmissä niin kuin ihan täysin